Tervetuloa mukaan seuraamaan Verkkouutisten tämän kevään viimeistä nettistudiota ja tämän johdosta olemme kesäisissä tunnelmissa vieraana Suomen tunnetuin kansanedustaja Antti Kaikkonen. Tervetuloa ihan kun pääsit paikalle. Kiitoksia. Tuskin nyt tunnetuin kuitenkaan. Kirjoitit äskettäin kuitenkin kolumnissa liittyen tähän samaan asiaan, että eduskuntavaaleista 2011 tulee vaikeat, jos ei pakkaa sitä ennen jonkun verran ravistella. Mihin viittaat tällä? Minkälaisia muutoksia toivoisit näkeväsi esimerkiksi puolueen johtajistossa vai toivoisitko ensi kesän puoluekokouksessa? No kyllä nykyinen puheenjohtajisto on jatkanut jo aika pitkään, eli en pidä hyvänä, että ihan samalla kokonaisuudella mennään 2011 saakka, että kyllä jonkun verran uudistumistakin tarvitaan. Ei sinänsä ihan hyviä naisia ja miehiä siellä on, mutta siitä huolimatta silloin tälle on hyvä saada myöskin uutta verta sinne terävimpään kärkeen. Toinen asia, mikä kyllä itseäni on häirinnyt, on se, että puheenjohtaja ja puoluesihteeri, heidän yhteistyö ainakin ulospäin näyttää tökkivää suoraan sanoen, ja siihen pitää saada parannus. No, tähän ainakin tarjotaan nyt vaihtoehtoa. Tiilikainen on ilmoittautunut haastamansa Korhosen, joka, kuten sanoitkin, niin on vetänyt tässä paikoitellen ainakin aika omaa linjaa. Oletko sitä mieltä, että ihan eksplisiittisesti, että puoluesihteeri pitää vaihtaa? No mun mielestä on erinomaista, että Kimmo Tiilikainen on tässä kisassa mukana ja tunnen miehen ja mulla on kyllä hyvä luottamus häneen ja katsotaan nyt sitten vielä vähän aikaa tätä, miten se kisa lähtee käyntiin ennen kuin itsekään tässä nyt sen enempää kantaa ota, mutta pidin kyllä myönteisenä uutisena sitä, että Tiilikainen on mukana.